Pekka Reinikainen on valmiina toista kertaa finaalissa rinki. Siellä ovat Jarmo Mäkelä, Leena Huovinen ja muut Suomen joukkueen johtoon kuuluvat henkilöt ja osa urheilijoista myöskin. Reinikaisen lähipiiri on hämärtyvässä lauantai-illassa elokuun 6. päivänä valmis katselemaan Kangasniemen Kalsketta edustavan suomalaisen edesottamuksia. Ja toivottavasti se 20 ainakin rikkoutuu. Sellainen tarvitaan tähän väliin ja Reinikainen työntää yli 20. Sieltä nousee valkoinen lippu myöskin näkyviin, joten Reinikainen parantaa toisella työnnöllään. Se näkyy tässä vielä uudestaan. Majewskin tulos siellä 8 on tällä hetkellä 20.08 ja sen lyömiseen pitäisi Reinikaisen eväät riittää. 20.09 menee niukasti sentin turvin nyt sinne 8 parhaan joukkoon.